En tiedä, otteko, moi, moi, ajattelin tehdä videon aiheesta, mikä hämmästyttää ja kummastuttaa välillä, kun kuulee jonkun biisin ja sitten on ihan varmaa, että ihan melkein vastaavan kohdan on kuullut jossain toisessa biisissä. Mulla on nyt tässä kaksi biisiä, mitkä kuunnellaan kohta, ja nämä kohdat mun mielestä kuulostaa aika tavalla samalta. Että onks tässä plagio? Pientä coveria. En tiedä, mut jotain samaa näissä on. Ilman vuodet häviää, ei meistä kukaan tänne jää. Did you ever stop this notice? This crying earth, this weeping show. Daa, miltä kuulosti? Mun mielestä nämä pätkät kuulosti aika paljon samalta. Ootko samaa mieltä vai eri mieltä? Kerro mulle, kyllä vai ei. Ei mulla muuta. Nähdä. Moro.